Hei, mä olen Kirsi Hip ja työskentelen Hämeen ammattikorkeakoulussa tutkijaylioppettajana ja myös tässä Kyläturva-hankkeessa. Tällä videolla mä kerron, miten me ollaan hankkeessa kartoitettu kylien kanssa heidän turvallisuusverkostojaan. Verkoston kartoittaminen on hyvin tärkeä osa sitä kyläturvallisuuden kehittämistä. On hyvä tunnistaa, että ketkä siellä alueella toimii ja mitä toimintaa on jo olemassa. Me ollaan kehitetty tähän varsin yksinkertainen ja helposti käyttöön otettava toimintatapa. Me ollaan kerätty näitä eri toimijoita ja toimintaa isolle paperille tai esimerkiksi seinälle post-it-lappuja hyödyntäen. Siinä työskentelyssä on hyvä olla mukana erilaisia toimijoita sieltä kylältä, jotta saadaan monipuolinen kuva siitä toiminnasta. Eli voi olla kyläturvaryhmä, joka ehkä lähtee tätä tekemään, mutta hyvä on myös ehkä viedä ainakin sitä tuotosta sitten vielä täydennettäväksi esimerkiksi johonkin kyläturvapäivään tai muuhun tapahtumaan ja tilaisuuteen, jossa kyläläisiä on mukana. Tuommoiselle lapulle me ollaan laitettu kaksi tuommoista sektoria, eli siinä on sisäkehä, jonne me ollaan merkattu kyläalueen omaa toimintaa, eli ketä siellä toimii, eri yhdistyksiä tai vapaaehtoisia esimerkiksi, ja mitä he jo tekevät turvallisuuteen liittyen tällä hetkellä. Tämä on ollut hyvä kohta myös siinä mielessä, että kyläläiset on voinut ajatella, että sitä turvallisuustoimintaa ei vielä kylässä tehdä lainkaan, mutta tämän avulla onkin sitten huomattu, että meillä on jo varsin paljon toimijoita ja toimintaa kyläturvallisuuteen liittyen. Lisäksi ollaan kartoitettu tärkeitä tiloja ja paikkoja turvallisuuden näkökulmasta siellä omalla kylällä tai kyläalueella. Ulkokehälle on sitten merkitty tämmöisiä alueella vaikuttavia toimijoita, mitä he tekevät siellä siihen kyläturvallisuuteen liittyen. Lapuissa on hyvä käyttää värikoodeja. Meillä on ollut 4 erilaista väriä näissä lapuissa. Yksi väri on ollut yhdistystoimijoita tai vastaavia varten. Sitten on ollut yksi väri toimintaa varten, oma väri tiloille ja paikoille ja sitten vielä viimeinen väri julkisille toimijoille. Tästä työskentelystä on syntynyt sitten tämmöinen kuva alueen turvallisuusverkostosta. Tässä on nyt esimerkkinä Koijärven alueen tekemä kuvaus. Koijärvi on yksi kyläturvahankkeen pilottikyläalueista ja siellä on lähdetty tätä verkostoa tällä tavalla kuvaamaan. Eli vaaleanpunaisella värillä on noita kylän omia toimijoita, esimerkiksi yhdistyksiä tai muita vapaaehtoisina toimivia tahoja. Keltaiset laput on sitten tämmöisiä viranomaisia, julkista toimintaa ja vihreällä näkyvät kaikki nämä tämmöiset erilaiset toimintatavat, mitä siellä kylällä jo tehdään. Ja sinisellä värillä näkyy sitten nämä kyläturvallisuuden kannalta olennaiset tilat ja paikat, esimerkiksi kylätalot tai koulu tai muu sellainen paikka, missä ihmiset voi esimerkiksi kokoontua tai saada tietoa tai apua esimerkiksi häiriötilanteiden sattuessa. Tätä karttaa tai kuvaa tehdessä on hyvä tietysti muistaa, että siinä voi tapahtua muutoksia, eli kun sitä työskentelyä tehdään, niin on hyvä merkata, että milloin tämä kartoitus on tehty ja päivittää sitä sitten esimerkiksi jonkun tilaisuuden yhteydessä aina katsoa, että onko tullut uusia toimijoita tai toimia sinne turvallisuusverkostoon. Me ollaan hankkeessa viety sitten tämä post-it-lapuilla tehty työskentely sähköiseen muotoon, eli tämä on tämmöinen digitaalinen kuva siitä, että millaisia post-it-lappuja on kerätty, mutta se ei ole siellä teidän kylällä niinkään olennaista, se voi hyvin olla ihan tämmöinen manuaalisestikin tehty, mutta siitä kannattaa ottaa esimerkiksi kuva, että se säilyy sitten paremmin. Ja tietysti jos digiosaamista riittävästi on, niin voi sitten lähteä sitä siirtämään myös digitaaliseen muotoon. Mutta tärkeintä on se, että yhdessä kokoonnutaan miettimään ja keräämään sitä olemassa olevaa verkostoa ja kylän
olemassa olevaa toimintaa turvallisuuden näkökulmasta. Kiitos.